Voit tukea Pasi Radiota rahallisesti, tavaroilla tai ihan miten haluat. Nyt täytyy löytää niitä Kemin miehen lahjoittamia monitoreita. Mun niitä täältä pitäisi jossain killua. Kuvaa nyt muistas missä. Ne on just tähän tarkoitukseen omia. Mihkähän mä oon ne laittanut? Ne ei ollut resoluutioltaan mitään niinku high-techia, mutta ne on just tällaisiin toimenpiteisiin. Ne on niinku parasta A-ryhmää. Mä en ole ihan varma, on nyt täällä. Niitä oli aika monta. Mihinköhän ihmeeseen mä oon ne laittanut? Mä tarttisin nyt nimittäin yhden sellaisen. Yksi juuri. Siinkin olisi tyhjää tilaa, säilytystilaa. Mitähän tohon laittaisi? Missäköhän ne nyt oikeasti menee? Tarvittis nytten. Juuri sellainen monitori tarvittaisiin. Onkohan mä laittanut ne tänne taakse? Olenkohan mä laittanut ne tänne? Mulla on sellainen muistikuva, että mä olisin tänne niin tunkenut jonnekin. Mun tekisi mieli laittaa tänne kutostudion päävirta kytkin tohon ovelle, mutta se ei. En keksi nyt, mihinkä mä oon ne laittanut. Mä kun en serverin tarkkailumonitoriksi viittis mennä mitään Full HD-näyttöä laittamaan. Mun mielestä se menee hukkaan. Sen takia niillä vanhoillakin monitoreilla oikeasti niillä on käyttöä. Esimerkiksi tällaisia laajakuvajuttuja mä en laita niihin hommiin. Mihinköhän mä oon ne laittanut? Mä muistan, mä kannoin ne jonnekin. Sellaiseen niin sanottuun hyvään paikkaan, mistä mä ne löydän. Ja nyt mä en sitten muista enää, mihin mä ne laitoin. Se olisi hyvä, kun olisi semmonen ei löytynyt täältä. Tässähän niitä kölli. Tässähän niitä oikeasti kölli, niin tässä käytävällä. Taas nähdään, kun siivotaan. Kun ihminen siivoo, niin mitään ei löydy. Toskin on joku tietokone. Tuo täytyy muuten tutkia, mikä kone toi on. Otetaan saman tien se siitä työn alle. Pisteeseen. Mihinköhän mä oon ne laittanut? Sinne menis tollanen Nokia monitori ihan täyttäjäkin. Nyt on poveri asia. Mikä ja mikä ei. Puhutaan niin sanotusta, että ihmisellä pitää olla oikeus varmuus. Hän tietää, että tietää. Tää vois olla vielä ihan. Häntä ei voida sakottaa. Aha, tai tehdä vankilaa. Tämähän on, voi olla ihan hyväkin kone. Mikähän prosu siinä on? Sitten kun tehdään epätarkkarajaista lainsäädäntöä, niin sitten me annetaan
valmius sille, että jos vaikkapa valtakunnan ei tämä välttämättä mikään niin ihmeellinen on, mutta on siinä nyt tonninen verkkokortti, ei se nyt ihan susi voi olla. Muotoilua ja alkaa venyttämään sitä tulkintaa aivan sellaisiin asioihin, mitä sitä tarkoittaa. Mihinköhän mä oon? Oikeasti niitä laittanut. Euroopan tasolla määrittelee, että on oikeus myös esittää loukkaavia mielipiteitä. Se ei ollut tollanen aseri. Minneköhän ihmeeseen mä oon ne tunkenut? Niin ollaan vetämässä tulkintaa. Eikö se ole oikeasti ihmiset vähän niinku... Aivan käsittämätöntä, että ei löydy monitoria. Missäköhän se ihan oikeasti muuten on? Täytyy nyt tutkia. No niin, nyt te löytyy tällaisia monitoreita. Nyt katsotaan, että saadaan me tästä nää. Mites me saadaan tästä nää jutut irti? Nää on muuten ollut kauan tässä. Millähän mä saan tän? Jeesus, teipin irti tästä. Noin. Se siitä. Oh. Nää on oikeesti hyviä monitoreita just tällaiseen tota... Nääkin on oikeasti aika hienoja monitoreja silleen, kun ajattelee. Hetkinen, täällä on tota... Näissäkin on kaiuttimet jo itsessään. Eihän nää mikään niinku hyvä kaiutihan se ei oo. Mut siis se on semmonen, että sillä... Nyt esimerkiksi pystyy jonkun Skype-puhelun tekemään tai näin. Siinä on nyt kaksi monitoria, jompikumpi noista lähtee nyt sit käyttöön. Kiitoksia lahjoituksesta. Lisääkin näitä voi laittaa. Nämä on ollut mulla nyt muutaman vuoden. Ne on ollut reservissa tossa. Nyt ne lähti käyttöön. Nyt katsotaan toimiiko tämä. Ainakin sinne sytty valo ja laitetaan tämä tästä päälle. Ja katsotaan. Jotain tapahtuu. Hei. Tää lähtee tällainen käyntiin. Noniin. Siinä on nyt yksi välityskone. Tällä lähtee nyt sitten, kuuluu Pasiradio teille sinne ula-asemille. No mikäs ihmeen ruuhka se nyt, 4 ruuhka tähän tuli ja sit tohon tulee joku auto, että mä en näe, että tuleeko sieltä ketään ja missäs kohtaa tässä nyt päästäs ja minnes tässä nyt pitäis mennä ja missäs koskas milloin ollenkaan laisenkaan nyt äkkiä sitä kaasua, että kerätään alta pois, se tulee päälle. Lähetetään tälle tekstiviesti. Siitä lähtee. Lähti päälle. Kaikki lähti päälle. Paitsi toi, kun sieltä on muistipakkarilla. Noin. Sitten pitäisi saada vielä tää päälle. Katsotaan. Laitetaan tosta. Mites tää nyt sit lähtee? Viestiä pukkaa. Uusi viesti. Töpseli. Töpseli.
Sitten lähtee. Noin. Täällä ei ole näköjään toi päällä. Nyt se on töpselin varassa ja nyt ruvetaan vähän testaamaan ennen kuin ruvetaan lähettämään. Ja noihan siinä kuuluu käydä, kun laittaa töpselin seinään, sen pitää lähteä saman tien päälle. 40%. Miettikään omalta kohdaltaan, että mitä se tarkoittaa, kun tämä saavuttaa Suomen. Islannissa tämän vuoden arvio menee yli 50% pudotukseen. Vetäisin tuossa töpselin irti. Haluan tietää, että selviytyykö tämä systeemi tuosta sähkökatkoksesta. Sellainen systeemi. Toi lähtee tuolta nousemaan toivottavasti. Lähetin lähtikin jo päälle. Vaihelukko nupittu. Tuolla lähti jotain menemään. Nyt tulee viestiä mulle, että tää lukee mulla, että töpseli on palautunut, sähköt on tullut. Hyvä homma. Sitten otetaan, että toi alkaa pyörittää pittiä tuolla. Alkaako pitti pyörimään? Sen pitäisi luoda nimittäin yhteys. Sen pitäisi lähteä pyörimään. Katsotaan. Yritti jo. Siihen menee sekunti aina, että se hakee sen kanavan kohdalleen. Siihen menee tovi aikaa. No, tees nyt jotain. No, tik. No, alas nyt. Alan nyt. Siihen menee tosiaan sekuntia aikaa, se on aina, nyt yritti jo. Kyllä siellä ainakin kenttä on tuolla. No, nyt se sitten lähti. Jaha, mennään. Ai, tässä on tankkauspiste nykyään tälleen, että meillä soi täällä. Kyllähän sieltä lääkärin aika sitten nopeasti löytyikin. Meillä soikin tällaisia. No, ajattelin, että eipä tässä nyt ole niin väliä, kun siinä käytävällä olin ja lääkäri tuli minulta tytylle. Hyvä, että on näitä ohjelmia tarjolla. Monen näköisiä ohjelmia on täällä meillä. Vai mitä olette niin kuin mieltä? Mitä tää lukee? Otetaan tollanen. Miksei se ottihan se hidas? Hidas on! Oikeesti! Miten voi olla näin hitaita laitteita? Ihan oikeesti. Hitaita laitoksia. Kortti pois ja sitten tuollaista diesel plussaa otetaan tuosta mittarista. Muistakaa ihmiset tankata. Muistakaa kuvata tankkauksenne, se on arvokasta. Ties vaikka joku sattuisi katsomaan näitä tankkauksia. We'll be right back.
tapaus on tää. Tules nyt, se jäi siihen kiinni. Diesel. Tää on kuulemma oikee, että dieselautolla pääsee edullisemmin. Niinhän meille mainostettiin. Nyt sitä sitten taas on. Tässä on oikeesti hyvä esimerkki ihmiset siitä, että tein itse ja säästin. Sitten me lähdettiin tässä, kuulkaas. On siinä kyllä mun mielestä, että vähän sen ajelemaan. Onko tämä juuri sitä terapeuttista terapiaa ajelua? Tämä on aika hyvin. Mene ja tiedä nyt sitten, mutta meillä kuuluu tällaista hyvää ohjelmaa täällä. Eihän siinä kerkeä, jos on monta ruutua. Nyt on muuten aika laittaa sitten toi lähetin käyntiin. Lähetin käyntiin. Noin. Lähteekö se siitä käyntiin? Pitäis muuttua standbysta, niin pitäis muuttua TX on. Ja nyt katsotaan, että alkaako tulla paluuta. 3 wattia. Paljon on paluuta? Ei ole paluuta. Hoitastaan suoraan sitten sinne 100 wattia. Siitä lähtee. Nyt lähtee nousemaan pikkuhiljaa toi teho ja nyt seurataan, että paluuta ei ala tulemaan. Nyt lähti Helsingin lähetin päälle. Se on näin helppoa. 82 wattia. Se nostaa pikkuhiljaa sitä siinä. Ja toi RevPower on se paluu, mikä sieltä tulee, jos on vauria. Näin. Siitä lähti Helsingin asema oikeasti käyntiin. Tää on tällainen laite. Tää on kiva laite tää. Joo, ne parametrit on tällaisia. Sieltä näkee näitä tällaisia tietoja. Kuten lämpötilatietoja ja jännitetietoja ja modulaatiotietoja tuossa näkyy ja tehotietoja näkyy ja tietysti näitä tällaisia taajuustietoja. Nämä on täysin etähallittavissa oleva asema. Tänne ei tarvitse mennä käymään ikinä. Muuta kuin huoltotoimenpiteitä ja teknisiä mittauksia. Tämä on oikeasti aika kiva värkki.